kyyvissä ollaan. Ja ensimmäinen kysymys tuosta stopparista, että sitä ei kaikissa näissä aarausvehkeissä ole, mutta tienkarhuissa taitaa olla ihan vakiona. Kyllä, no ketkä laittaa, mutta kyllä mä ihan ehdoton on tuolla tällä kylänpinnassa. Siinä niin kauheasti tulisi muuten tuota tavaroita tuonne liittymiin, kun näkyy tuolla, niin tuota, sitä oltaisiin sitten lirissä ja se soitan, että väkisihän sinne jääpi, mutta tuota, pyritään siihen, että putsataan poikkeen se ylimääräinen, mikä sinne jää, että ei tarvitsisi ihmisten. Että aura-alueella on eri juttu sitten, kun auroissa ei ole sitä topparia ja se hiastaa sitten sitä auruta niin paljon, että kun kumminkin vähän vauhtia pitää auralla vitteen, niin, tuota, niin just niin. Se sitten niihin liittyy, niin kumminkin jättäisi sitä tavaroita, että tuota, et, tämä kyllä on hyvä, mutta mä kyllä hiastan, kun mä joka liittymät peruutat aina takaisin ja otat sitten, mutta tuota, jääpi vähemmälle se soittorulianssi sitten, että valituksista, että ei. Vaikka tätä nyt ei tahallaan tehdä, että niin kun nytkin on kevään tulossa, niin vähän joka paikassa pitäisi olla ja keretä aijan nämä palantteet, niin kun se ryllättää, että ei ole mahansa parassa autot kiinni. Niin tuota, sitten kun vielä tämä talvi on ollut tämmöinen, että saattaa lunta vähän väliä ja sitten kun kylän pitää hoidettava, niin sitten pitää kyllä nyt isot alueet ottaa palantteesta pois. Eli huomenna aamuna lähettää kolmen jälkeen linjantoasemalle ja ottamaan palantteet pois. Ja päivä loppuu sitten siinä 12 aikaa. Ja sitten ei taas pysty jatkamaan ennen kuin seuraavana päivänä. Niin justi se. Eli karhu on pian tehtävää palantteen poista. Niin. Semmoista perusaarasta ei tehdä tälle. On omat alueet, on siis väylällä, ihan okay. Pääväylä ja tuota, sitten siitä ne alueet sitten kuuluu. Niin ne on aurahan, tämähän lähtee joka kerta aurulla. Niin justi. Aurulla ja sitten lähtee, pikkuinen Ville lähtee toisina, mutta meillä kun ei nyt ole sitä traktoria, ei lähde vasta kuin 7:00, jos ei sitten ole luvannut hirveätä lumisaitta, että siihen saa jonkun sitten puskiksi. Niin tuota, mutta sitten yksityisethän hoitaa urakoitsijat nämä omat alueensa automaattisesti. Että, joo. Että ajua on ollut kyllä ihan ajan asti, että unissankinhan tuo jo välillä näyttää. Tuota. Siellä on nappuloita on molemmille käsille enemmän kuin laki sallii. Joo, tämä on kyllä joustikille, niin tämä on sillä lailla elevompaa, kun tuota, entisessä oli sitten niinku vipujärjestelmällä, jokaiselle tommille oma vipu, niin tämä ei ole eri toisenlainen. Niin just. Se helpottaa, että tässä nyt kaikki nämä ohjaukset pystyy tästä suorittamaan tuota, pöylätestejä. Ei tarvitse käsiä pitää ratissa. Niin just, joo. Et, tuota, sen puolella onhan tämä niinku mikähän tällekin rupeaa vastaan tulemaan pikkuhiljaa. Tota, minkä vuosimallin kone on? 2004 on tämä. Ja nyt on mittarissa on niin 21 000. Joka on kaupunki henkisesti valmistautunut uuden dilloomissa. Se pitää kysyä muuta 500 miltä. Että minä epäilen, että saattaa olla ehkä viimeinen kone tämä. Jos ei sitten tuota, satu taloudessa jotain hirveä isoa radikaali muutosta. Meillä otetaan polanne pois, jos ei ole tiekarhua. Se on sitten mukava kysymys se. Niin. Tota, eihän monessa kunnassa tietysti ole sitä, mutta eihän ne sitten tota, ne ihmiset sitten vaan tulukkee siellä mistä pääsee. Niin, eli ajetaan sohjossa. Niin. Niin just. Se on pääväylän hoitohan on ollut monta vuotta omana työnä, että tota, höylällä ollaan ajettu. Ja se on meidän omasta mielestä ainakin, en tiedä saako sitä sanoa, ainakin meidän mielestä omasta mielestä on hoitunut ihan hyvästi, että säästöä on tullut, no summia en sano kun tiedän suurin piirtein, mutta tuota, niin, siinä on kyllä kaupungin säästänyt paljon. Joo. Lumeen aju on tällä hetkellä kaupungin omanatyönä ja siihen urakoitsijat tukitaksella, niin on paljon edullisempaa kuin mitä ei. Niin just. Nämä on vähän semmosia, että ei näistä tämmöistä tavallaan meikäläinenkin tiiä, mutta tuota, jotta summia kummin. Siellä on aalto jo takaa. Se on liikenteessä, jossa kun touhutaan, niin oltava silmät selässäkin. No joo, kyllä, mutta kyllähän Kiuruvelä on varmaan oppinut tuohon hölmöön ja päälle, jos eivät näistä. Tuota, niin, sillä lailla
varmaan ymmärtävät, että tuota, eestä minä vaan haluan pois mennä, että tuota, minä vielä tahallaan tukkona olen. Niin. Että tuota, vähän niin kuin jokkaa siellä omaa työtä, että työ pitää tehdä ja joskus vähän väärinkin, mutta tuota, joskus siitä nyt ei tukkaa tuota sitten. Siitä vähän nähdään polanteen määrässä arvioit, että paljonko oli tässä tien pinnassa polannetta. Tässä on 25 kolonisia sinne. Niin justiin. Että sehän riippuu ihan sitten musta, mitenkä vaan tehneet oli no, omat pihansa. Sehän se hankaluus tulee tuolla, tuolla alueella, missä ei ole koko talvena vielä käyty, niin sinne lähen, niin sitten pihaliittymät, niin tuota, siellä on sitten hirveät ravut tulla ja niitä pitäisi yrittää viistää sitten poikkeen, mutta tuota, se on hankala, kun pitkä terä ja lyhyt liittymä, niin et saa sitten sinne jääpi aina se rappu. Niin just, joo. Mutta se on pakko ottaa, että siinä ei kukaan se auto. Se on vähän niin kuin viistimäksi sen. Tuota, mitenkä tullaan palautetta? Kiitoksia varmaan joka harvaseen päivä. No en minä, kyllähän siellä moni kättä nousee, kun minä olen kahtanut vuotta kaivaa, niin tervettiin jo, vaikka saattaa olla nyrkikin pystyssä, mutta tuota, sillä lailla yrittää tehdä niin kuin pystyy, niin tuota, eikö se riitä? Sitä äkkiä voisi kuvitella. Tuota, kerran katoin pätkän tästä yrittäjästä, joka tekee näitä karhuja, eli tuo Veikkasin toimitusjohtaja, niin Alttu se Esa. Niin, niin. Ne oli siellä johonkin aikaa järjestänyt niin kuin käyttökurssia näistä tiehöylistä. Ja hän oli vahvasti sitä mieltä, että se ei ole ihan semmoista niin kuin päivänselvää, että miten sitä ajetaan. No joo. Kyllähän se vaatii tietysti aikansa ennen kuin siihen niin kuin tavallaan se perissuunnitelmaan saapi, että mitä tekee. Että tuota, tämmönenhän nyt on ehkä, mutta asfaltipohjat on niin omaa lajinsa, että tuota, niissä tulee se, mitä kumista nyt näkyy, mitä muutoksia tapahtuu. Niin tuota, se vaatii niin kuin aikansa ennen kuin sen niin kuin hahmottaa sitten. Että aikanaanhan minä jonkun verran tulin aikaisin roskatteen mukana tuolla Jeitellellä vieremmällä. Ja, no itse asiassa vieremmällä olin tänään syksynä yhden parittien asfaltin pohjia tekemässä. Että tuota, siinä on, on tuota, semmoinen oma taitteen lajiisi. Niin justiinsa. Tässä ei ole vielä 3D-ohjausta. Ei oo, kyllä minä vielä ihan itse kääntelen. Ja tuota, sillä lailla tämä rupes olemankin melkein valmista systeemiä. Joo, sehän meni hiekkapinnalle. Joo, kyllä se nyt. Ja nyt vielä tämä talvi on semmonen, lohko ihan pohjia myös. Että ei oo käyttänyt suvella, niin ei oo sitä jääkerrasta tuolla alla. Niin se kun sitten lohkaisee sen pohjalle, niin ei kun rupea rohimaan pohjia myöten, vaikka välttämättä ei ihan pohjia tarvitsisi ottaa. Mutta niin just. Se on nyt semmonen talvi tämä, se ottaa ihan täysin. Mutta nyt jos ajatellaan, että tulee se suvikeli ja muuta, niin ei oo sitten ongelma siinä, että rupee sohkaisemassa. Pääsee ihmiset liikkumaan. Kyllä, kyllä. Että on tässä vielä kyläinpiltä. On näin jo osittain ollaan kierretty kaikki, mutta kun sitä lunta antoi pirulla niin kuin paikallisissa, niin se on taas palantunut. Semmoiselle alueelle, missä ei ole käyty vielä koko talvena. Vai joko on katuverkosto Kiuruvelle noin Hunttorissa? Se tota, tarkka määrä, mikähän se olisi? Joku alentelisikaan hirvityssä lähes 80 kilometriä. Niin. Joo. Voin hyvin kuvitella, että niin, ja kevypäällä siihen. Kauanko mennä aikoo semmosessa, kun ruvetaan niinku höllemään kaikista polanet pois? No vai ja viikonsa kaikki kylän pitää tiettää ja tuota, kevypäällä siihen päälle niin viikko. Joo. Jos ei sitten taas saa vettä, tuota, lunta uudestaan, että se katsoisi sitten kaiken. Se kannattaa aloittaa pikkusen mieluummin etukynteen, kun vasta sitten kun on pehmeä. Niin, se on joka kymmenenhän se on se. Sitten kun pitäjillä, jos ette tilaa sitten, niin pitäjillä on sitten suhteen pehmeä.
pitäjän tie. Niin just, joo. Siellä on se. Eli työajat tai yksityisteitäkin. Kyllä. Joo. Ja kesällä, ketkä tilaa ja niitä on viime syksynä ihan mieletönpäinä, että muistelet joku 60 tietä kasvua, mitä kävi kiertelemässä. Joo. Kempäällä että syksyllä. Joo. Osa lähän kerkii ja mennä aika nopeastikin, mutta osa oli sitten, kun on ylämpinan kierrot täällä kevät suolat ja muutkin, sitten se vähän viivästyttiin sitten. Joo. Mutta ne on, siellä on logikaverita ne, jotka hoitaa, että vielä ei ole se, että ne soittaa, että pitäisi tunnin päästä olla, että ne ymmärtää sen, että muutama päivä viin vielä tai sillä lailla tunnin. Niin just. Kyllä tässä ihan mukavasti, kun kyllä työsarkkaa on. Ajat niinku itsekseen, että muita kuskia ei ole, tai toista vuoroa ei ole? No, aikanaan ajettiin sillä keväällä kahdessa vuodessa, mutta kun se on vähentynyt sillä lailla se, no rattorit on suurentunut ja näin, niin ne aika paljon itse saavat ajettua sitten. Niin, niin. Muutamia teitä on semmosia kevät- ja kesähöyläksi tänne sitten työllistää paremmin. Joo. Talavella on se auraspäivitys meillä, että joka kolmas viikko on sen päivitysuki. Muutama vuosi sitten oli, joka toinen viikko oli sen viikon kiinni. Joo. Mutta sen puoleen on nyt niinku... Mut se on sattunut tällä talavella hyvää. Onko se hyvä vai mikä tuli, kun minulle on sattunut aina se lähtöviikko. Että... Niin just. Mut sittenhän on vielä nuo polanteiden otot, kun alkaa talavilomaa. Koulukkaalla niin sitten koulujen pihat ja nämä kaikki kierrettään. Niin, kyllä, kyllä. Jo oppilaat siellä, niin joo. Niitä pyöritellään sitten. Kerro vielä, mikä on tämä aparaatti tässä. No se näyttää noita prosenttikallistukset tuolla suurin piirtein. Niin, just joo. Tuolla perällä. Tuolla on tuommoinen fyysinen mittari. Vanha mittari on se. Niin. Tämä näyttää, tästä pystyy prosentit muuttamaan sitten. Kallistuskulman muuttamaan. Näyttää niinku suuntiin, että missä mennään. Joo, joo. Asfaltin pohjillehan tämä on hyvä. Niin, niin. Mutta polantteen poistossa mennään peristuntumalla. Tai... Peristuntumalla, se on niinku miten se tuntuu kannikkaan. ja onhan se tämäkin joskus, kun tämä temppuille, niin se on mentävä aina, miten se näyttää tuolla penkin ja peristuksissa. Ollaanko sitä tuonne päin kallella vai eikö sitä ole? Joo. Tämmöistä on tiehöylä ajaminen. Ei ehkä ihan joka pojalta onnistuskaan.